Tiedätkö, mitä mun päässä liikkuu? Mä en voi unohtaa sitä, mitä se teki Heinoselle. Se oli vittu mun paras kaveri. Tiedätkö, Henkka, mulla on helvetin ikävästä jätkää. Mä ajattelin itsekseni, että kun se mulkku pääsee ulos, niin mä tapaan sen. Et sä sellaista tee. Vittu, sä et tee sellaista. Se on kuitenkin mun lapsen faija. Jos sä meet nyt, niin mee. Mutta älä vittu tuu roikuttaa enää mulle. Äläkä saatana sekoita mun elämää enää enempää. Tajuat sä?